No halo, että juoda viinaa, tulla viisaammiksi näin. En kyllä suosittele tätä kenellekään, että tässä on toi keittiössä ollaan näköjään ollaan keitetty kahvia ja juotu olutta. Sitten on juotu karpalettia. Karpalettia ollaan juotu ja sitten on tää on kaikista paras, niin ollaan käyty Lidlissä ja sitten ollaan ostettu pyykinpesupulveria. Ollaan ostettu ja sitten on edelleen on nämä kaikki omaisuus on lattialla. Siis tää on ihan hirveen näköistä ja sitten on näköjään vaimolleni tuossa esitellyt, että mitä mä oon ostanut tilipäivän kunniaksi, niin mä oon ostanut muun muassa makaronia. Mä oon esitellyt tätä vaimolleni ja sitten tässä on mennyt Suomi viinaa on mennyt ja ollaan popcornia ollaan tehty ja sitten koskinkorvaa ollaan näköjään juotu ja näin, niin kaikista pajuomaan sitten se, kun mä nämä on näköjään muistanut ottaa noin verenpainelääkkeet on muistanut ottaa, mutta tää on ollut koko vuorokauden tässä, niin tää on tää yleisnäkymä. Niin tää on ollut koko vuorokauden niinku täällä siis ihan hirveitä kattoa, mutta kattokaa nyt, niin tätä se viina sitten tekee, niin ei mulla sen kummempaa, kiva kun katsoitte ja tää oli testivideo numero 2. Kiitos.